No niin, se on moro taas pitkästä aikaa. Tällä kertaa on vuorossa jälleen Bleeding Edge-sarjaa. Ja mulla on tämmönen peli kuin Risk of Rain demo. Mä oon tän pelin oikeastaan ostanut jo, mutta tästä ei pääse vielä pelaamaan muuta kuin tän demo, ja tää demo on ilmainen, elikkä käykää pelaamassa, jos kiinnostaa. In progress. Item log. Tänne tulee jotain itemeitä. Beta, mutta mennään peliin. Select a character. The commando is characterized by long range and mobility. Effective use of tactical drive will grant increased survivability, while suppressive fire deals massive damage. FMJ can then be used to dispose of large mobs. Elikkäs. Double tap tota. Shoot twice for blood damage. Full metal jacket. Shoot through enemies for 230 damage. Percent damage. Knocking in the back. Tactical dive. Roll forward a small distance. You cannot be hit while rolling. Ah, dodge roll. Ja sitten on suppressive fire. Fire rapidly stunning and healing nearby enemies. Mitäs muuta meillä täällä on? Commando Miner. The miner has a short range but many dashes. In order to survive, you will have to balance both dashes and your extra jump to avoid enemy fire. Remember that crush does a lot of damage. Jännä nimi on Miner. Osaakohan tää mainata? Tuskin tässä pystyy paljon mainalle. Tää peli muuten tosiaan... mä en tästä hirveästi kertonut vielä, mutta tää on... No, en mä tästä paljon tiedäkään, mutta tää on... Jälleen kerran roguelike platformer sanoisin ehkä. Tässä siis hypitään platformeilla ja ammutaan lihuja ja mahdollisesti tässä kuollaan heti ja kentät on random generoituja leikkaisi. No, mitäs meidän mineri osaa? Crash, smash enemies for 120 damage. Drill charge up for 2 seconds. On release, dash through enemies for up to 300% damage. You cannot be hit while dashing, eli toi on vähän niinku... Joo. Sillä voi siis dodgea, mutta sillä voi myös tehdä damagea. Backblast. Blast backwards a small distance for 120 damage. Stunning all enemies, you cannot be hit while dashing. To the stars. Jump into the air, hitting enemies below for 80% damage total. Tämä teet on meidän vaihtoehdot. Mutta ehkä mä meen kuitenkin täällä kommandolla. Tää vaikuttaa ihan perusjampalta. Tiestä, mikä hyöty tästä minerista on. Tää vaikuttaa niinku heikommalta oikeastaan. Sillä on muuten hakku kädessä. Joka muuttuu punaiseksi. Joo, mitäs sitten on game modes. Casual. Mä oon kyllä aika casuaali pelaaja, mutta... Reduces difficulty for players new to the game. Weaving and gnashing is replaced by lather and tickles. Practice is not saving in casual mode. Ehkä mä en kuitenkaan tästä. Sitten meillä on hardcore for hardcore players. Every band introduces pain and horrors of the planet. You will die. Tässä ei sit ilmeisesti muilla modeilla kuolla. The way the game is meant to be played, elikkä varmaan mä otan tän normaali. Test your abilities and skills against formidable foes. Siinä oli aloitusruutu. Let's go. Tuolla on näppäimet. Oikeastaan. Katsotaas vähän kontrolleja. Ah niin joo, mä vaihdoinkin noi kontrollit jo, elikkä... Tuolla on ne oikeat kontrollit setäyksessä, mutta ne oli vähän liian lähellä tätä spacea, mä oikein tykkään. Mä siirin sinne kaikki yhtä ylemmäksi. Ja sitten mä annan toi enteri. enter. Joo, mitään gamepadia mulla ei oo. Let's see. Noi siis vasta... Niin, menisin sanoa, että noi... Ois, perkele, mä kyllä kuolen tänne.
vielä kun osais pelata tätä. Oli kyllä hieno aloitus taas. Level 1 new record, time 24 sekuntia new record. Oikeesti se yritetään ilmeisesti saada pysyä hengissä mahdollisimman pitkään. No, tai en mä tiedä oikeastaan, se voi tietysti olla, että jos pääsee esimerkiksi, niin kuin, kuinka pitkälle pääsee, kuinka lyhyessä ajassa. En tiedä, ehkä. 7 pointsia. Yeah. Try again. Niin, menisin sanoa, että noi napit vastaa näitä skillejä. Double tap. Okei, toi double tap on ilmeisesti vaan sen nimi. Hyvän nimen pistän. Joo, oli aika... Ei vissiin hirveesti pitää peli välitä tota siitä. Millaisen alun tää heittää. Sen kanssa hyppään pois tästä. Oho. Saadaan experiencea ja rahaa. Tässä on siis levelit myös. Oho. Opetella vähän näitä näppäimiä. Tästä ei tule yhtään mitään. Mä en oikein tykkää siitä, että nämä näppäimet on niin lähellä toisiaan. Tai sellään... Mä tiedän, niin huonossa paikassa. Vaikka mä siirsin niitä vähän ylemmäksi. Se on jotenkin hankalalta. Mutta se on niin selkä ytimessä näin. Sitäkään en kyllä taas yhtään tiedä, että... Oho! Purchase chest. No mulla olisi kyllä rahaa siinä. Nytten oikeastaan. Mysterious vial. Increases health regen. Oho, rahat muuten katos. Kannattaa näköjään kerätä aika nopeasti. Se pääsee ylittää tästä. Mikähän toi? Tuleeko se maan kohta? Tule pois. Go away. Pitäis ruveta käyttämään tää dorkkeja kyllä vähän. Ne rahat katos taas, mikä tippu sille isolla on. Hih. Difficulty very easy lukee tuon. Just. Mitäs näin on? Oho, tosta ei pääse läpi. Toi liekki varmaan haluaisi tappaa, mutta... Niin joo, en tiedä onko nää äänet vähän kovalla, mutta... Sen näkee sitten, jos menee taas kaikki materiaali hukkaan. Ai! Nyt pois. Oho. Ampuko toi kahteen suuntaan toi mun... Toi... F tämä. Nyt se kyllä ampuu vaan yhteen suuntaan. Ei muista äsken ampunut kahteen suuntaan. Mitähän ne on? No, koristet. Enter. Lisää Mysterious Wildi. Ooo, väärä nappi. Ei. En mä kyllä ikinä opin näitä. Totke. Pum. Totke. Dotke. Ei, väärä nappi, ei. Kuole. No, ei tässä nyt hirveetä hengenvaaraa. Tosin mun OP tulee aika hitaasti takaisin. Noi isot tyypit, mikä tossa on alla toi. Niin, ne vissiin tota, on vähän ilkeitä. Paitsi, että niitä helppo dotke. Mitä voi näköjään töniä täällä? On kaksi niitä. Does not like. Oi! Oho, mä en nyt dotkeet tosta näköjään. Tota... Aha, kato se ampuu kahteen suuntaan. Mitenköhän sen tehdään, että se ampuu kahteen suuntaan? Miks? On kyllä surkeet näin näppäin, en tykkää yhtään. Mä edun niinku toi mun... Vois kyllä vähän keksiä tähän paremmat kontrollit.
Sulla on myös paljon HP. Rotkat, hähä. Usari. Tänne näyttää aika paljon näitä vihuja spawnaamaan koko ajan. Rotkasin sitä kohti. Se on ehkä fiksu. Mut joo, täällä ei paljon saa olla rauhassa. Mietin, pitäisikö mun tehdä näin. Niin, mietitäs nyt vähän. Siis mä joudun niinku pikkurilla painaa tota mun pääabilityä, se on vähän ikävää. Jos mä laittasin tohon. Ton. Sitten dotke ois. Tai onkohan vaikka kakkosability. Se saa olla toi. Sitten toi on. Tuo on FD. Toi on toi. Ja tää on A. Noni, joo. Ei, just väärin. Toi on A ja toi on A. Joo. Eli nyt dotke on niinku pikkurillissä, joo. Let's go. Pasinko mä ensi kilpois? Pas. Ei! Nyt mä sitten oon jo oppinut vähän sen näitä toisia. Nyt mä oon väärässä järjestyksessä tuolla. Ei. Mikä on? Noin, toi on toi. Okei. Okay. Ne pitää vaan oppia. Mä en voi kattella tonne yhtä. No niin, elikkä tää on nyt toi mun perus. Tosta toi oikee tuon. Lisää hampaleita. Dotke. Väärä. Väärä. Mä kyllä kestää oppia nyt. Dotke. Okei. Peruskuti. Dotke. Väärä. Toi on toi. On se niin vaikea. Meillä on aika hyvin rahaakin. Mitäs nää nyt? Press enter. Item. Oho. Aina väärä. Minkä pois? Todella ne saa tänne tähän kaamaksi. Oi, toi sattu. Ai, väärä nappi. Mä vaan osaa. Totta. I'm gonna die. Pitäis osata käyttää tota mun pääasetta ihan koko ajan. Ja sitten näitä kaikkia muita aina välissä silloin kun ne on täynnä. Se on liian vaikeeta. Ouch. Ai. Mitä näin on? Ostetaan tomman. Disposable missile launcher. Aha. Sitten toi väittää, että se on G-ssä, mutta se on oikeasti T-ssä. Joo, ei tota joo, tota tota, no enää kaiken mie kanssa. No. Joo. Kyllä jännä peli kyllä. Niin joo, tuolla tulee muuten seinä vastaan, mä en pääse enempää tänne. Mielenkiintoista. Mutta mä oon vähän paha päästä tänne ylöskään, kun noin tyypit on vaan lainnassa. Mitäs mun pitää käyttää sinne? Dotke! Dotke, peruskuti, dotke. Vaimo on ollut dotke täynnä. Mä oon ihan hyvässä haavessakin tällä hetkellä. Taas pitkästä aikaa. Oi, toi sattu.
Tuota roskeakin pitää kyllä vähän säästellä näköjään. Koitais mennä tänne alas ja... Ouu! Oh. Oh, siellä on vähän väkeä. Syökää tuolla. Aa, mitä toi tekee? Hui. Hui. Toi kyllä oikeastaan tee mitään muuta, kun se tekee vaan tuota. Miten mä voin vaan ammuskella sitä. Ouch. No, mutta se oli hauska se. Missile launcherin. Tänne alas mä en kyllä uskalla enää mennä. Mennään tänne. Hop, hop, hop. Kipe. Hop. Level 8. 8 minuuttia pelattu. Joo, on toi minuuttia kyllä. Tää on kyllä vähän coward taktiikka. Pystyyköhän tässä tota... Mikä tässä on niinku point... Tai siis, onko... Pitäisikö mun jotenkin edetä tässä, sanotaan niin. Vai onko tää ihan vaan niinku... Mä oon kyllä, mä saan leveleitä, okei. Okay. Vaikuttaako ne johonkin... Mä en enää oikeastaan mitään statseja. Sitten difficulty muuten on noussut mediumiin. Nouseekohan se ajan kanssa, kun tuolla on toi tiimalasi. Kolme tommosta. Väärä nappi. Ai, joo. Dotkasin tää alle, hyvä idea. Joo, joo, Tuo on aika kätevä toi tota... Mun toi... Vasemmalta toinen ase. Se menee noista läpitten noista tyypeistä. Ja sit se knockbackkää niitä samalla. Mut siis siinä on kätevää se, kun se menee läpitten kaikista. No, tuleepa sanoa paljon. Neljä. Joo, ne tulee mua kohti noi. Ahaa. Mä ajattelin, että ne katoo, mutta mä oon vissiin vaan missämässä, että ne on mun kohti noi rahat. Iks. Ahaa. Ouch. Toi oli huono idea. Miks? No, ne kuoli ainakin. Hehe. Se ei kerennyt tekee mulle mitään. Mutta mä oon vähän jumissa täällä ylhäällä. Pitsikö mä yrittää mennä tonne? Ottaako mä vaan damagea tää mun tyyppi? Okei, okay. Täällä on hyvät bileet. Au. Mä pois. Unlock, mä saan jonkun jotain. Jotain. Okei, nyt. Tuolla tulee rahaa. Mä voin ilmeisesti ampua tästä yli. Tää on helppoa.
En kyllä tiedä mikä idea tässä on. Mikäs tässä? 40. Kiitos. Mä oon aika rikas, mulla on melkein tonni rahaakin. Oho. Tuo on paljon HP. Tää on kyllä noi... Ei agroomaa kovin läheltä noin. Tai sitä on kovin kaukaa noin. Vihut, niin tää on aika helppoa vain ampua niitä kaukaa. Aha, jos mä seison paikallaan niin, ja en osata mihinkään suuntaan, niin tää ampuu niinku useampaan suuntaan toi. Oho! Sillä tuli paljon rahaa. Ampuu sitä, se osuu muhun tuolta. Aha. Aha, se oli... Joo, mä olipas toi fiksu. Se oli stunnissa, niin mä en olisi tarvinnut väistää sitä. Tuolta lentää näitä meduusoita, taivas meduusoita päähän. Joo, kiitos vaan. Auts. Joo, me pois. Auts, ne tekee yllättäen paljon kertyä noista tuota rankia. Mitähän mä tällä rahalla tekis? Aa niin joo, onkohan tää muuten semmonen, että... Jaa, niin joo. Joo, mä oon varmaan... Joo. Mä oon varmaan aika tyhmä taas. Mun pitäis vissiin jatkaa, että sä katot koko ajan tonne... Joo. Sä oot tällä koko ajan vaikeampia viuja. Mun olisi pitänyt koko ajan mennä tonne oikealle päin, eikä vasemmalle. Tää on niinku ihana alku, missä mä oon koko ajan pyörinyt ja tappanut näitä. Sitten difficulty on niin iso, että mä pääsen enää eteenpäin. Oh. Ouch. Voi sattua. Joo, tästä voi tulla hauskaa. No, yritetään. Yritetään. Joo. No, se oli aika fiksua. Mä käytin vartin siihen, että mä vaan pyörin tuolla sitä voi porukkaa. Mut hei, ainakin mä opin vähän pelaa. Okei. Okay. Mä en ihan yllättänyt tyyppiin sitä. Yltääks se muuhun? Yltä. Mä en pääse tätä ylös. Hieno homma. Tuo tulee noita, jotka tappaa mut taas. Minkä pois? Ei näitäkään niin paljon damagea. Mä oon ihan dead. Pum pum. Oi! Okei. Mikä toi on? Mulla on vähän. What? Olisiko mun pitänyt tehdä tossa jotain? Aa joo, niin se tarkoittaa vaan... Joo. Se tarkoittaa vaan sitä, että mä kuolen. Sitten mä menin seisoon siihen päälle. Hyvä itse. Mitä täältä löytyy? Joku missaili. Otinko mä fall damage sieltä tossa äsken? Oho. Oho. Huiii.
Find the teleporter. Se on muuten lukenut tossa vissiin koko ajan. Mä olis kattanut ehkä lukee sen. What's that? Se tuli jotain HP tai rahaa vissiin. Tänään koko ajan. Aha, dodge. Eikä tuolta tulee taas noita. Ei, tämä en tykkää yhtä. Oi, ei olisi mennyt jäädä tähän alle. Heippa. Toi ei näköjään. Satuta mua, ellei mä koska siihen. Ehkä. Olisiko tää mun goali? Stay alive. Seriously. Helpommin sanottu kuin tehty. Kaksi tommosta hommaa, kolme. Yhdeksänkymmentä, joo, heti. Tää oli hyvä idea. Ei. I'm dead. No hei, mä sain uusia rekordeja paljon. Yhtäkään bossia en saanut olla. Mikäs toi? This item will now drop. Killed by rock golem. No. Mitä? Jatkanko? Try again vai back to menu? Uusi peli. Yritetään vielä kerran. Joo, ei mulla rahaa tohon. Joo. Pantti teleportteri, jos mä nyt tällä kertaa vaikka etittis se teleportteri. Ikävää jäädä seisoon. No, ainakin tuli selville se, että mitä se pitää tehdä tässä pelissä. Sitten olisi voinut... Ouch! Olisi voinut heti ekana lukea toi, että pantti teleportteri. Tää on kyllä vähän... ikäviä tommoset hypyyt, kun ei tää hyppää koin pitkään. Sitten taas mitään. Otetaan vaikka noin just. Oho. Moniis. Hehehe, etkö tulla tänne, hehehe, ottaako päähän, hehehe, hehehe. Tää oikeastaan melkein pitää, ja aina jotain ei saa kävellä samalla kun tää ampuu. Menisin vaan sanoa, että tätä voi pitää pohjassa tätä. Ammuskelua, tuolla on seinä. Mitäs te olette? Tässä ei vissiin nää vihujen nimiä, ellei kuole niille. Ups. Oho. No muuta on. Oikeastaan... turha mä olen tällaistaan tapalla tossa. Vähän cheapi taktiikka. Niin, ei kyllä tee ihan niin paljon... Oi, jaa niin joo, mulla ei niin paljon HP:ta myöskään. Meidän sanoa, ettei nyt niin paljon damakea kuin toiset, mutta... Mulla on enää HP:ta niin paljon. Mä oon niin pienellä levelillä. Onko tässä jotain muita statseja kuin HP? Ei mä enemmän damakea.
Voisi olla kyllä kiva nähdä omia statseja vähän jostain. Noita kahta asetta mä en oo kyllä vieläkään oppinut. Dodgen mä osaan jo tän normi, mutta mä en ikinä muista kumpi näistä on kumpi. Mitäs ehkä vaihtaa ne toilin päin? Tehdäänpäs se. Elikkä... toi on S, toi on D. No niin, elikkä nyt jos mä painan D, niin se tekee toi, jos mä painan A, niin se tekee toi. Good! That is good. I like it. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Oi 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 oi. Tuommoinen taktiikka ei kyllä varmaan kanna kovin pitkälle tässä pelissä. Mä en käytä vihut oikeastaan missään pelissä. Vihut varmaan vaikeutuu sen verran. Tulipas taas tullattua tässäkin aikaa. Jos tässä siis nyt siis ylipäätään voi tullata aikaa, niin... ja hienoja maisemia. Se on joku laatikko. Onks mua rahaa tuohon? Dealing damage heals you. Oh, yes. I like it. Mä täytyy kyllä dodgea vähän. Tulkaa tänne. Aits. Tää on siis 2 HP:tä per hit ilmeisesti. Vai saanko mä enemmän jos mä ammun esimerkiksi tällä? Joo, no, ei saa aina 2 per hit. Mitähän tää on tippu? Onko mä tehdä näin? No eipä tää ollu... Oho! Upsi! Oho, mä en pääse kiipeämään. No, tässä on joku laatikko tossa. Ehkä mä voisin etsiä sitä teleporttoria ennen kuin mä unohdin taas tappaa noita. 25, mulla olisi varaa tohon. Mikäs tää? Offer for a chance of reward. Rahat loppu. Ei kannata palata uhkapelejä. Foreign fruits, heal on you, okay. Se on siis potioni. No, ota se. No nyt nää näppäimet kyllä tuntuu aika kivoilta. Olkaa! Ouch. Uh-oh, this is bad. No, hengissä edelleen. Hei, se teleporttorihan on muuten tossa. Let's go. Giant Stone Golem. Pääseekö se tänne ylös? Katsotaan. Miltääks nää tyypit ampuu mua tänne? Eikö? Pitäisiköhän me yrittää tappaa toi bussi? Ei mulla oo kyllä... en mä sitä varmaan tossa ajassa tapa.
tää on vähän cheapi taktiikka kyllä taas. Tää on aika hyvä tää regeni. Tääkin on täältä tota roguelikeen tapaan tippuu kaikkia tämmösiä erilaisia tavallaan statseja, mutta on niinku miskähän niitä sanois. Siksi on bonuksia. Vähän samalla lailla kuin siinä Tower Climbissa tippuu kaikenlaisia abilityjä ja sun muita. No ei ne oikeastaan aina abilityjä, mutta kaikki jännä. Outsi, niin toi osaa tehdä noin. Yksi sekunti aika. Teleporteri on aktiivinen. Remaining enemies, aha. Aha. Niitä ei vissiin tuu lisää sitten. Meemistä. Pystyykö se ton avaamaan? Onks toi joku laatikko? Mennään tälle puolelle. Oho, toi näköjään pääsi läpittää tosta. No, enkä mä sen bossin kanssa tapettua. Oho. Pääseekö toi niinku ihan kaikesta läpittää? Pääseekö se tästä kanssa läpittää? Enemies, mutta tuleeko sitä lisää? Johohoho, hacks. Wall hack. Olisiko täällä jotain kiva? Oho, dodge. Okei, 8 enemies. Joo, kyllä meillä on lisää. Saada toi bossi tapettua aikana. Näköjään toi vähenee aika paljon toi vihujen ilmestymisnopeus, mutta en tiiä. Mikä toi muuten on toi jäsen? Chance to fire missile, hassa oli taas tommonen. No. Missailit on aika kiva. Me like. Pitäisikö mun tappaa noin vihot? Osaakin joita. Remaining enemies 2. Hehe. Go to the teleporter to advance to the next level. Yeah. Wee. Damp Caverns, Fungal Haven. Päästiin uuteen paikkaan. Tää on kyllä nyt puolen tunnin pituinen tää. En tiedä pitäskö. En tiedä. Oho! Siinä annettiin HP:ta, et sai jotain kamaa. Oho, mulla on muuten väärät. Sormet väärillä nopeilla.
mä käyttää tän pois. Eat that. No ehkä mä pelaan tän loppuun. Tässä kohtaa jos kyllästytte, niin voitte. Se onkin aika paha, kun toi tippuu ihan tohon päälle, ja jos painaa enteriä, niin se tekee ne molemmat samaan. Mutta niin, jos tää riittää teille, niin feel free to siirtyä toisiin videoihin. Joo. Joo, tämmönen oli tää Risk of Rain, tää on vasta demo. Ei oo vielä koko versio julkaistu. Kannattaa tsekata, jos tää kiinnostuttelee. Oho. Se muuten ottaa paljon itse. Ja kannattaa myös oikeastaan Steamin... En oo muuten varma, ei tätä välttämättä saa tosta Summer Saleista. Enkä mä tiedä, onko se Summer Sale enää avoinnakaan, mutta... Kuitenkin. Samalta, tai oikeastaan tän pelin on julkaissu samat, jotka tekee tota Starboundia. Mutta tää ei tietenkään ole Starboundin tekemään, mutta kuitenkin. Jos ostaa tän, niin samalla voi tukea vähän Starboundin kehittämistä. Kaapas nyt. Niin joo muuten. En tiedä tota... Mun piti puhua tästä jo vähän aikaisemmin tässä videossa, mutta... Niin kuinka mä nyt tätä enää katsoa tässä kohtaa. No okei, okay, kyllä varmaan kaikki katsoa videon loppuun kun kerran aloittanutkin, mutta... Tosiaan se, jos ihmettelette, että minkä takia mä en tehnyt Minecraft-videoita, niin... Tai minkä takia se jäi niin lyhyeen. Mulla oli siinä Minecraft-videossa semmonen... Tietty idea, tai siis sehän nyt on vähän tyhmää... Aloittaa tekemään Minecraft-videoita muuten vaan huvikseen ilman mitään ideaa, koska kaikki tekee niitä, mutta mikä toi muuten? Chance to do double damage. Hmm. Niin. Tähän mä olin sanomassa mun Minecraft-videosta. Niin, että mulla oli siinä idea, että mitä mä tekisin siinä mun Minecraft-sarjassa. Mutta... Ensinnäkin siinä tuli se, että... Aha. Kiva. Aha. Tosi juttu. Niin, mulla tuli siinä vähän toi, mä aloin pelaan sitä Neverwinteria aika paljon siinä välissä ja sitten... Se mun idea, mitä mä yritin siinä Minecraftissa väsätä, niin mä en saanut sitä millään toimimaan. Sitten mulla vähän meni maku siitä koko hommasta. En mä oikein keksinyt mitä muuta asiaa Minecraftissa tekisin, niin mä en sitten nauhoittaa niitä. Eli silleen kävi mun Minecraft-videoille. Difficulty on muuten noussut hardware. Niin. No, ehkä ton vois käyttää. Ja kyllä tässä voi käyttää useamman kuin kerran. No, ehkä mä pidän tän hauppa. Mulla on jotain missaili juttu. Mä oon kyllä sitä miettinyt, että jos mä rupeisin sitä Feed the Beastia tekee. Jos siitä keksis vähän enemmän tekemistä siellä, mutta... Oho. Mä pystyn ystävät toiselle puolelle. Mut en tiedä, katso nyt. Sekin on vähän siinä ja siinä, että ull! Että nappaako mä pelata sitä Feed the Beastia. Missähän se teleportteri on täällä? Oho. No. Hei, mikä toi on? What does this do? Oh.
No, attack drone, ja en mun rahaa sen. Harmi. Sitten tietysti nyt jos toi... Oho, siinä on muuten meidän teleporttori. Mä en kyllä selviä tätä hengissä. No, jos mä kerkäisin vaikka puhua loppuun. Oh, ensin quiz. Niin, mitähän mä menisin taas kaikenlaista auttuisat. Niin, joo. Niin, muuten haluaisitteko te... Oho, toi jättää tämmösen. Yksi mistä mä voisin kanssa tehdä on toi Cube World. Ootte varmaan, jos ette oo kuullu siitä, niin on aika ihme, mutta jos ette oo kuullu, niin... No, käykää katsomassa mikä on Cube World. Se on vokselipohjainen, elikkä vähän Minecraftin tyylinen niinku grafiikalta. Muuten sillä ei juuri mitään tekemistä Minecraftin kanssa. Oh, X2. Niin, mitähän mä menen sano? Niin, yksi mistä voisin tehdä olisi Cube Worldista tehdä, mutta ainakin jos ei muuta, niin sitä voisin tehdä yhden Bleeding Edge-jakson, koska mulla on siitäkin vähän omia mielipiteitä. Sitä on kaikki tietysti tehnyt, ties kuinka paljon videoita, mutta kuitenkin. Ja sitten on tietysti se Feed the Beast, sitä voisin tehdä, ja sitten tulee nää Terrorian pitäisi tulla nyt tässä kuussa, mutta sekin näyttää vähän huonolta enää viikkoaikaa. Ja sitten kun Starbound tulee, niin siitä varmaan teen ainakin. Joo, tuolla on hyvät bileet, 53 vihua sieltä. Saisinko mä noita opettua? Sette pulas. Se hajos. Hei, voiks mä tehdä näin? Let's do this. Se oli kätevä. Niin, siinä olisi vaihtoehtoja, mitä kaikkea voin tehdä, jos mulla on vielä suppaajia, niin laittakaa kommenttia, tai jos teillä on jotain muita pelejä mielessä. Mistä voisi tehdä? Tämä on kyllä aika pitkä toi cooldown. Toisaalta jos mä menen tonne, niin mä kuvan. Mulla ei varmaan hyppy yletä tonne, ei. Eipä ei. Tuolla on yksi vihu muuten tuolla. Sitten varmaan pitää tappaa. Oi! Outs. Au, toi sattui. Mulla ei ole varaa tohon. Difficulty vaan nousee, very hard. Tässä se kannattaa olla näköjään nopea, jos ei halua pelata. Jos haluaa pelata helpommilla vaikeustasoilla. Mitähän kivaa tosta saisi. No en mä mitti kokeen. Voit mä ampua tästä tonne? No en mä tiedä mikä. Mitäs mä nyt pääsen? Niin on, mä laskeutun tän tyypin päälle, tosi kiva. Ouch. That hurt. Lopetapas nyt se sienien viskon. Tai sporee. Opettajat. Se kiertää täältä, jos täältä pääsis helpommin. 47 vihun. Ai niin, ja sit siellä vielä toi bossi. Sekin pitää tappaa. Joo, tästä tulee hauska. S-
saattaa tulla joku tunnin jakso tästä. Tosi mitähän mä sitten... Ja tostakaan mä en pääs. Tosikin. Niin, mitähän mä sitten teen, jos mä pääsen seuraavaan kenttään, että kun mä sitten jatkaa. Vanished and Chained. Tää kyllä näyttää vähän siltä, ettei tätä pääse mihinkään. Onko umpikuja tää? Köysi. Kiivetään. Onko tässä jotain mappia? Eikö? Semmonenkin olis kyllä hänkin. Hei, mä muuten tunnen tän paikan. Tää mesta, mistä mä aloit. Oho. Tässä on vähän kuolleita viime. Ei, miksi ei? Mitähän jos tonne hyppää? No ei sinne pääs. No, koetään nyt päästä sinne vihujen luo sitten. Pitäisikö treidaa HP:t? Ei se antanut mitään. Nyt se antoi jotain. Pulse Goat Hoof. Siis mikäs nyt on goat suomeksi? Se on tota... Hoof on kavio, mutta... Mä en saa suomea enää. No, ihan se on. Run faster. Kiva. Vuohi! Vuohi on goat. No. Oli taas vaikea. Mikäs vuohen kavio? Ei näy vihuja missä. Nää on tuolla ylhäällä jossa. Olisiko pitänyt kiertää tuolta oikealta, jos sieltä olisi päässyt jostain paremmin. Koskahan tulee ensimmäistä vihuplasta. Nyt ei kyllä ilmestynyt lisää. Niin jos se taas olla se bossi, joka spawnasi sitä lisää, niin sen takia niitä ilmestyy. Do it. Oho. Ei mun kyllä pitänyt hypätä alas. No. Ouch. Ja hattaakin spawnaa näköjään näitä. Tommosia. Tulipalleroita. Palleroisia. Ei. Miten mä pystyn hyppää tuohon rakoon? Ei hymme. Sitä loppubossista kun tulee ainakin puoli tuntia varmaan matkua. Ampuuko toi mua heti kun mä pääsen tuohon? Ahaa, tommoisi siis väistää. Hyvä tietää. Pitää ammoistaan liittyä. Puolet HP:stä mennyt. Jotain mä en taupunut.
Difficulty insane. Kuulostaa hyvältä. On kyllä ihme raukkataktiikka oma. Mutta ei se mitään, mä pelaan pelejä raukkataktiikalla aina. Mä olen liian kasuaalipelaaja. Alkoiko se vähän niinku tiuhempaan ammuskeleen? Ouch. Mä osaan väistellä enää näitä. Mä osut tuon tyyppi. Tehäs näin. Pystynkö mä tästä? Joo, kato. Pystyn tappaan sen bossin tuo. No, se oli hauska. I'm rich! You can't hit me! Sinistä expaatikko. Voi joi, tuolta saa toisen missään juttu. Se hyppäs alas. Tuu tänne alas vielä. Joo, toi tippuu. Toi punainen taitaa olla se double damage. Veikkaa sinua. Joo. Difficulty vaan nousee, vaikka se on insane. Olis kiva tästä saas. Brilliant behemoth. All your attacks explode. Okei. Okay. No, nyt mulla ei enempää HP:ta tota. Pääsenkö mä käyttää vielä? En pääse tietenkään käyttämään tuota teleporttia. Joo. Siis vois hakea ton arku, jos mä väänän sen. Hobla. No ei ihan. No ei. Ei, millähän... Miltä meidän tarkoitus päästä? Pitäis mun niinku tältä puolelta tehdä tälleen? Noin. Pääsis mun täältä? Hei, mulla ois rahaa tuolla nyt. Paikanaan mun niskaan tuolla noin. Joo. Not good. Toi tyyppi haluaisi varmaan teleportata tänne. Attack drone. It's cool. All your attacks explode. Mä ei tää helma. Tästä tulee hauska. Vielä kun mä osuisin johon. No, vaikka aina sytkymästä sen. Syökää tota sitä. Toi ei näköjään reihin. Lukua. Noni, kato. Mutta en mä pääse silti tänne. Ei sitten. Joo. Oho.
kyllä näe mitään kun noi kuudet räjähtävät. Tämähän hoitelee tän mulle. Aika tilaa. Pääseks mä edes tänne, niin mun pitää hyvää tuon kautta. Tämä kyllä tekee aika paljon lehmiä. Joo, se taitaa olla teen aika. Kyllä paljon auttaa. No, tosta ei vielä ampua. Teleporttaisiko se suoraan mun alle, kun se kuoli? Ups. Oho. Tämä on muuten hauska paikka, tai siis kiva paikka siinä mielessä, että täällä ei ole niitä lentäviä. Mä oon aika lailla turvassa. Turvassa, kun kukaan ei teleporttaa niin pois. Vois käyttää taas tänne. Maniisu. Okay. No, sä voit ampua mun. Mun puolesta. Yksi vihu jäljellä. Yrittää ampua seinällä. Unlocked. Se update. Mitä nyt versio on sitten? Hyvä tietää. Mut siellä kyllä tainnut olla uusinta versiota, eli tää 1.0.1. Let's go. Impossible difficulty. Mikähän on... Tässä on vielä kaksi difficultyä jäljellä, vaan impossible. En uskallais mennä avaamaan sitä teleportteria tässä. Kun niitä vihuja tulee vaan lisää sitä. Tai siis tottakai niitä tulee kokea lisää, niin tulee nopeampaa. Toi näyttää vähän ilkeältä. Sillä on ihan pyrusti HP, sillä on ainakin 2 tai 3, tai sillä on ainakin 3 palkkia. Kertoo vähän 4:ttäkin. Hui! Ja niin, onpa tosiaan alas. Mä haluan kyllä saattaa pettua sen. Mennään takaisin. Toi jättää liekin jälkeen sit toi yksi HP. No. Ei pakolla. Otetaan toinen. Kiitos.
Oi, tuolta tulee noita. Ei, menkää pois. Ei. Tää ei oo yhtään kiva. Nope. Joo. Kill everything. Tää on kyllä aika catchy tää drone, pakko myöntää. Mutta mä haluan mennä tänne ylös. Mistä tosta siis? Toisen drone. Tosta kolmas drone. Sitten on lähellä dronella huutomerkki. Taas tulla muuten bossikin jo. Miksen mä en jättänyt yhden tyypin HP:tä? Rahat tänne. Tuokaa rahat. Rahat, please rahat. Joo. No. Näissä vissiin katos semmonen yks draam. Die. No, tuolla olisi arkku, mutta ei ole rahaa. Olisiko se teleportteri jossain tän? Difficulty, I see you. Mikähän tän jälkeen tulee? Olis kyllä kiva nähdä. Tämä kyllä kuolee, jos mä menen painaa tuolla. No, ei voi mitään. Mikä toi? Tappaako se mut? Ai, au. Joo. Mä en tiedä mikä oli viimeinen difficulty. Killed by vagrant. Ai. Stay alive. Fuck you. No. Se oli viimein loppu tälle meidän Leading Edge-jaksolle. Risk of Rain oli peli. Tältä kertaa morjes, jättäkää kommentteja.